on ilta ja myrskyinen on sää, on 7 palkkion metsästäjää. He tietävät, missä on lain suojatun, josta 10 000 luvattu on. Haaskalinen saarista. 1,428 plus risat kukin saa. He kahluu paikkaa ylittää, kun muuan toisista jälkeen jää. Hän suistuu selästä raudikon ja 6 miehistä. Jäljellä on Haaskalinnun saalista. 1666,6 likimain heitä odottaa. Vain varjo metsässä häilähtää, sen 2 huomaa, muut ei näe. He kääntyvät, oksa rasahtaa ja molemmat kuolleina putoaa. Haaskalinnun saalista. Siitä 4 palkkio 2,5 tonnin kohoaa. He ajavat ratsunsa uuvuksiin ja aamulla saapuvat kanjoniin. Alas vierii lohkare hirmuinen, se 2 miehistä murskaten. Haaskalinnun saalista. Nyt jo 5 000 vihreä selkäistä miehen lohkeaa. Nuo 2 jatkavat taivaltaan ja miehet vaanivat toisiaan. Ja vuoripolku on vaarallinen, miksi toinen horjahti pudoten. Jo 5. miehistä vuorella on, luo saapuu hylätyn nuotion. Nyt viheltää joku, vai tuuliko käy, hän kääntyy ja paikalla muita ei näy. Mies seisoo lailla kallion ja taalat jo melkein taskussa on. Hän vetää, ampuu ja horjahtaa. Ei löydy palkkion kuittaajaa. Haaskalinnun saalista. Sehän kaikille kai ihan tuttua on, mikä ahnetta odottaa.